Vallan mainiota ja mukavaa ja mahtavaa ja erinomaista ja loistokasta päivää jokaiselle. Tänään paljon onnea, paljon paljon onnea sinulle lemmikki. LEMMIKKI. Onnea sulle lemmikki, onnea sulle lemmikki. Onnittelut lemmikille. Onnea. Paljon onnea sulle lemmikki. Suuret onnittelut, suuren suuret onnittelut. Oho. Onnea sulle lemmikki. Onnea. Onnea lemmikille. Hei hei. Hei hei. Heippa heippa hei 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 lemmikki. Onnea vielä ja hei hei.